Tältä kasetilta kuulet Humppilan lasitehtaan jenkan. Minä Humppilan lasitehtaan toimitusjohtajana ja kaikki Humppilan puhaltajat toivotamme sinut tervetulleeksi Humppilaan. Tehdas sijaitsee Helsinki-Pori ja Turku-Tampere valtateiden risteyksessä. Useat suomalaiset ja suuri joukko ulkomaalaisia ovat jo käyneet tutustumassa tehtaaseemme, mutta ellet sinä sattumalta ole vielä meillä käynyt, niin toivottavasti teet sen pian. Tehtaan kahvio on avoinna kaikkina päivinä kello 8:00–22:00. Näet Humppilan puhaltajat työssään, tekemässä kaunista, luonnonläheistä taidelasia. Sinullekin koristeeksi ja käyttöön. Tuotteitamme löydät kaikkialta maassamme, tavaratalojen ja myymäleiden lasiosastoilta. Ja näin soi Humppilan lasitehtaan jenkka. Humppilan lasitehtaan jenkka tämä raikaa, lasitehtaan pihalla kun tanssitaan. Ja Humppilan miehet elää täyttä nykyaikaa, parhaan lasitavaran he valmistaa. Humppilan poikien taitavissa sormissa lasimassa mukavasti muotoutuu. Ja Humppilan lasitehtaan tulisesta pätsistä taidan lasi kaikkialle kulkeutuu. Humppilaan kaksi valtatietä johtaa ja lasitehtaan lähellä ne toisensa kohtaa. Tampereelta, Turusta ja Helsingistä, Porista kaikki tiet johtaa aina Humppilaan. Humppilan lasitehtaan jenkka tämä raikaa, lasitehtaan pihalla kun tanssitaan. Ja Humppilan miehet elää täyttä nykyaikaa, parhaan lasitavaran he valmistaa. Kaksi valtatietä johtaa ja lasitehtaan lähellä ne toisensa kohtaa. Tampereelta, Turusta ja Helsingistä, Porista kaikki tiet johtaa aina Humppilaan. Humppilan lasitehtaan jenkka tämä passaa, ilta kun seudun ylle laskeutuu. Ja konsta se öisinkin vain valvo lasimassa ja kuokkamaalle laulu vielä kantautuu. Humppilan lasitehtaan jenkka tämä raikaa, lasitehtaan pihalla kun tanssitaan. Ja Humppilan miehet elää täyttä nykyaikaa, parhaan lasitavaran he valmistaa. Miehet enää hamppujansa haaskaa, nyt ne tekee lasit sekä kristallit. Kun Humppilan lasitehtaan pappasanan haastaa, sitä kuulee lasitehtaan naapuri. Ei Humppilan lasitehtaan jenkka tämä raikaa, lasitehtaan pihalla kun tanssitaan. Ja Humppilan miehet elää täyttä nykyaikaa, parhaan lasitavaran he valmistaa. Lähellä Riihimäen kaupungin keskustaa. Kirjauksen tie 4. Sijaitsee Kumelan lasitehdasosakeyhtiö. Kunnianarvoisa 43-vuotias, mutta pirteä talous- ja taidelasitehdas. Se kuuluu Humppilan lasitehtaan kanssa samaan yhtiöryhmään. Kumelassa tapaat vanhan koristeellisen ruukinmiljöön sisältä nykyaikaiset uunit ja laitteet, mutta kuitenkin vanhan puhallustaidon aidoimmillaan. On ilo katsella Kumelan puhaltajia työssään. On silmää hivelevää nähdä heidän aikaansaannoksiaan suuressa valoisessa myymälässä.
Tule sinäkin katsomaan. Aja Helsinki-Tampere ja Forssa-Lahti teidän risteyksestä Lahteen päin. Ja käänny heti oikealle Riihimäen uutta sisäänajotietä. Se vie suoraan Kirjauksen tielle ja meille Kumelaan. Tervetuloa Kumelan valssin sävelin. Sä Riihimäen kaupungin, sen tunnet tietenkin. Ja tehtaan sieltä löydät varmaan, niin kuulun tuotteistaan. On parhain lasituote sen, tuo taide ikuinen. Ja taito Kumelassa on niin suuri verraton. On massa tulen polttavaa, se vaatii taitajaa. Vain mestarit nuo muodot lasiin saa kaikkein kauniimpiin. On mestarien taito tää, kuin soitto herkimpää. Tuo taito Kumelassa on niin suuri verraton. Hei Kumela, Suomi, Finland, on reunassa myös kastemaljan. Lasituotteita aina tarvitaan, ne Kumela parhaiten valmistaa. Ja se kuohuilee ja viini helmeilee, niin maljat Kumelan on varmaan, ne saavat tunnelmaan. On kristallien säihkekin kuin aidon timantin, ja maljakoissa hehkuun saa myös ruusut kauniimpaan. Hei Kumela, Suomi, Finland, on reunassa myös kastemaljan. Lasituotteita aina tarvitaan, ne Kumela parhaiten valmistaa. Hei Kumela, Suomi, Finland,